Tervetuloa jälleen pariin. Nyt ollaan kotimaisissa perinnemaisemissa ja meillä on täällä Helsingin päädyssä tullut morjestaan Tampereelle meitä Uniikki. Moro! Moi moi! Mitä hurjaa eilen? Hurja keikka Tampereella, oliko kova setti? Älä puhu paskaa! Aivan upea fiilis, että vähän tullut jo palautetta jengiltä ja hirveästi ihmiset dikkailu ja aina kun saa uuden platan ulos, niin se on vähän kuin se oma lapsi, joka sieltä tulee ja olen ylpeä isä tänään jälleen kerran. Oliko synnytystuskia? Itse asiassa tää tuli aika helposti, että jotenkin tosi hyvällä fiiliksellä ja flowlla, että oli tosi kivuton prosessi jotenkin. Levillä on aika tiukkoja vierailijoita, muun muassa Ela ja sitten myös Jannika B. Miten Jannika päätyi messiin? Jannika tutustui itse asiassa viime juhannuksena tuolla Siikahan se siellä!